olessamme kaupungissa, noin 25 kilometriä Berliinistä. Tässä on kartta, josta ei ihan hirveästi saa selvää, mutta epäilen, että tuossa on Nikolaksen kirkko ja sinne lähdetään seuraavaksi. Ja tällaistakin on Potsdamissa. Tässäkin ollaan Potsdamissa. Moi! Me ollaan yöjunassa. Tässä on meidän ainoat nukkumisvarusteet. Meidän penkkejä ei voi taivuttaa. Huomenna. Huomenta. Mikä on parempi, että mä puhun. Me nukuttiin nyt yöjunassa ainakin muutama tunti ja pian me saavutaan Kölniin. Tää oli mielenkiintoinen kokemus. Nyt olemme todistettavasti nähneet Kölnin tuomiokirkon. Janilla on vieläkin kurkku kipeänä, niin minä tässä selostan. Eli nyt pääsimme tosiaan perille Amsterdamiin ja seuraavaksi suuntaamme läpi vaarallisen punaisten lyhtyjen alueen kohti mielenkiintoista hostelliamme. Se mitä sieltä löytyy jää nähtäväksi. Täällä on lämmintä. Täällä ollaan nyt meidän hostellissa Amsterdamissa. Päästinkin 10 hengen huoneen sijaan 6 hengen huoneeseen, mutta täällä on selvästi joku 4 hengen poikaporukka vallottanut. Ja kaikista päätellen tää saattaa olla jopa suomalainen poikaporukka, joten innolla odotamme seuraavaa.